Jaha, terve vuon. Nyt se on tuo... Tiistai, eli tuesdäy. Nyt on tiistakkipäivä, uomupäivä tällä hetkellä. Alunperäinen suunnitelma oli suunnitelmien parlamentin kanssa, päissään suunnittelin, jotta olisin nuo ketjut tuohon, ruvena luotimaan tuohon länkkäriin. Mutta et räntä paskoo semmoista lunta. Lum, räntä paskoo. Niin tehdään nyt tämä postiosuus nyt. Korttia on tullut paljon ja pari pakettia. Ehkä tää kahto iltapäivällä, jos kävis linkkoomassa, ei tarvitse huomisaamuna. Huomisellekin on aamupäivälle on lumusaitti. Ja sitten semmonen homma siitä Tapanin tansseista, jota on Anne ja Janne suunnitellut tuonne seurantalta, mikä Hirviseuran talo se nyt on tuolla. No minä laitan sen videon tänne loppuun, missä se on. Niin lipuhinta tullut 10 olemaan. Ja sitten tuo kahvilan pitäjä semmoinen, että varatkee kätteistä, jos haluttaa kahvia ottaa. Sillä ei sitä korttivaihtoehtoa ei oo sitten. Eli kortilla ei pysty siellä maksamaan mitään. Ei oo semmoista vaihtoehtoa, ei oo. Eihän kortilla herra, eihän kortilla pysty. Tosiaankin niitä korttimaksulaitteita ei sillä ole elässän ollut. Eikä tule olemaan. Jaha, joo, mutta ruvetamassa postiruuhkoa menittelemään. Tuossa oli metsätielle menevä tuo. Ehkä nyt tuota ei sentään. Niin. Luena, mutta aikamoinen kasa on kirjeitä. Kirjeitä ja kortteja on. Kostiportteja. Ja pari pakettia aukastan sitten tuossa lopuksi. Siinä on kamala luonto. Onko mulla muuten lukulasit? Kyllä ne on lukulasit. Kamala luonto. Siinä on tuo jännä kuva. Siinä on piästä elukat ton possunnen ikkunasta pihalle. Possulle tämä joulu vähän huonoa aikoon tyypillisesti. Mulla on pyhänä otin tuon pakastekinkku tässä, mikä nyt on näitä. Otin sulaamaan jääkuoppi. Pitää katsoa, mitäs päivä sen huomenna. Pariksi päiväksi ottaa vielä huoneen lämpöön sulaamaan, niin se on sitten lämmin. On varmaan lauantaina ehkä päästän kinku. Ja lauantainahan uatto ja pyhänä on sitten tuo uatto, jouluuatto. Jaha, no. 11.12.23 Mikkeli. Terve Timo, no terve. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Toivotan suotuisia ilmoja ja kaikkia hyvää kaikin puoli. Terveisit isä Otolle ja kissan Ketaalelle. Terveisi Olavi Tarkiain. Ai niin, oot se Ponssen huoltomies, joka kävi varaosamyyjä, tämä Ponssen miehiä, niin kävi hetken toissa kesänä kävi. Muistaakseni. On aina asioitu tuon Ponssen merkeissä. Kiitoksia vaan Olaville sinne ja samaa tänne, hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja hyvää talven jatkoa. Sinne ja mikkeliläisille kaikille ja ponsselaisille kanssa, jotka on Ponssen kanssa tekemisissä. Ajaavat tai muuten, niin kaikille oikein hyvää joulua. Siinä pappa tunturilla ajaa pukki. Pukkendaalia.
rauhallista joulua ja työn ja tupettamisen täyteistä tulevaa vuotta. Toivottavasti koneet pelaa. Toivottaa Pasi Kempeleistä. Niinpä se on. Toivottavasti pelloon. No, todennäköisesti eivät pello, mutta pääasiassa pellosta. Hommiahan niitä riittää. Luulisi äkkiä, että ei teillä mitään tekemistä ole, mutta joka päivä on. Vaikka mitä. Minulla. Joo. Eipä siinä kun Pasille sinne Kempeleisiin, niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin kempeleläisille sinne ympäristöä teille. Sitten on tuommoinen, siinä on myös aika perinteisen näköinen. Nämä on kaunis kortti. Oikein kaunis kortti on se. Oikein kaunis kortti on. Hauskaa joulua ja onnellista uutta vuotta. Terveisin Juhani Nissinen Viitamäki perheineen. Saapi käydä mökissä. Kiitos. Saapi käyvän mökissä. Kiitos hyvistä videoista. Joo, Juhanin kanssa on ollut monta kertaa, että käyhän tuolla Viitamäessä kylässä, mutta on se jännä aina. Juhani kävi siellä toissa kesänä kävi sille. Ja tuolla nähtiin viimeksi niin tuossa Sinen ja Artsin konepäivillä. Pitäisi joskus pyörähti, kun kerkiä. Aina on olevinnan kiiri. Joo, Viitamäki ei tuossa Tuusnemen luonahan se on. Ei ole not very long, ei ole pitkän matkan päässä. Joo, hauskaa, hauskaa joulua vaan, joo kyllä. Ei kun Juhanille vaan perheen, niin Viitamäkkeen hyvää joulua, uutta vuotta ja rauhaa. Ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin viitamäkeläisille siinä samalla kyville. Tämä on tuommoinen... Siinä on tuo. Jouluilova on siinä. Jaha. Iloista joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Timolle, Otolle, Murulle ja Marskille. Aune Siilistä, eli Ilmi Siilijärveltä. Eipä niin kuin Aunelle Siilijärvelle, ilmeisesti Siilijärveltä tämä nyt on Siilistä, niin hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin siilijärveläisille. Sitten on siinä saaluke. Siinä on myös perinteisen näköinen, sillä on pukki on ja kauris ja lintu on aika perinteinen. Vähän niin kuin tuosta saisi joulutaulun tuommoisesta. Hieno. Saisi niitä tietettyä näistä korteista joulutauluja. Skannois. Ja sitten tähän on, jotka tekee julisteita. Ifolorit ja mitä näitä on, niin sen kuvan laittaa sinne. Niin sitä saisi tuon joulutaulun periaatteessa. En tiedä sitten, että miten se tuo resoluutio, tullutko se miten pikselöitykö tämä kun isonnetta. Mutta en mieti tässä sitä, mutta en myö nyt edetä. Täksi jouluksi ei kerki ennen kyllä tietty. Ei ole ennen monta yötä joulu. Eihän nyt kerki herra. Joo, no niin. Joulun taikaa, riemu raikaa, tulevaan uuteen vuoteen. Kaikkea hyvää teille toivoo Maija ja Pekka Valkeakoskelta. Noin. Kiitoksia Maijalle ja Pekalle sinne Valkeakoskelle ja hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin Valkeakoskelaisille niin samalla kyyhillä ympäri säteilevästi.
näytä tänään säteilevältä, kun tuli Tšernobylistä. Siinä on pieniä kisä, on ne nättiä nuo pienet kisän kerralla. Näyttää Marskin pienhäntä olla tuolla pikkinen kissa. Sillä on mahdottomampiin kissa. Hyrrykkä, pieniä hyrryköitä mahdottomasti. Kisän hyrryköitä. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Toivovat Tessu ja Tuija Hollolasta. Kiitoksia Tessulle ja Tuijalle Hollolaan ja hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille samalla tavalla kaikille muillekin hollolaalaisille. Mikä se piippasi? Tietokoneko se? Outo piippaus. Piipittää, pimpittää. Jaha. Siinä on Same on. Lepohetken joulusen loihtii luoksen jokaisen. Siinä on Same on tuo kopista piätellen tuo rakta. Same, shame. Seimen lasta muistakaan. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Kiitos hyvistä videoista. Jatka samaan malli. Terveisiä myös Rautaiselle isällesi kissylle silitykset. Isä on nyt Rautainen, kun on polovettu Rautoon, niin se on ainakin osittain jo Rautainen ukkonen. Joo. Terveisin Niina ja Kimmo Kaarinasta. Kaarina taas tulee jossain Mikkelin lähettyville kysyä tämän paikka. Ruukalla. Tääpä hyvää joulua. Niinalle ja Kimmolle hyvää joulua, hyvää uutta vuotta. Ja rauhoa ja hyvää talven jatkoa sinne Kaarinaan ja kaikille muillekin kaarinaalaisille ympäri säteilevästi. Sitten on tuommoinen kortti on. Joulupukki. Se on se kun tuo lumiukko. Tuo lumiukko, se on kyllä hieno se, joka aina jouluaatto aamuna on se. Piirros, lumiukko. Se joo, tarina, niin se on hieno. Ja sitten se Dancing in the Air, se kappale on kanssa hieno. Oikein hieno kappale on se. Jaha, saa lukea. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Koko porukalle, terveisin Japi Savitaipaleelta. PS, kiitos kivoista videoista. Kiitoksia Japille ja sinne Savitaipaleelle oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa ja kaikille muillekin savitaipaleelaisille. No kissa ja koiranpä, tupposkoira, hupsutilokan. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Petri ja Tuija Rahkapuistosta. PS, tulehan käymään Rahkapuisto. Mikähän on Rahkapuisto? Tuo pitäisi kahtoa ihan järellä. Eipä sinne hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Ja rauhoa ja hyvää talven jatkoa ne Rahkapuisto. Petrille ja Tuijalle ja kaikille muillekin rahkapuistolaisille. Minäpä ihanpa katon tuon nyt. Nyt pitää ihan kahto. Katotaanpa nyt tuo. Puisto. Hetkinen.
Onkohan se tämä jo? Rahkapuiston palvelukoti. Joo. Rahkapuisto, joo. Tämä on nyt se. Eikö terveiset vaan Rahkapuistonkin sinne asukkaille? Semmoinen palvelu kotiin. Eikö terveiset Rahkapuiston asukkaille kansassiin? Hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja hyvää talven jatkoa kaikille Rahkapuiston asukkaille. Jaha, sitten siinä on tonttu on tomte kuppar. Tonttu on tomte kuppar. Tomte kuppar. Jaha, 7.12.23 saa lukea videolla. Jouluinen tervehtys. No on tämäkin aikakaava ollut matkalla, kun tämä eilen tuli ja 6.12. on Helsingissä on postilei. Onhan tuo aika kauan ollut reissu. Mitenkäs tämä, kun 7.12. on kirjoitettu ja 6.12. on postilei. Joo. Mutta kauan on ollut 2 viikkoa ollut reissus. Se on tuosta itsenäisyyspäivästäkin kohta 2 viikkoa. Vastahan se on. Joo, no ei ole. Hyvä, kun menisi tämä talvin nopeasti, pesis kesään sitten. Kesää hommoa kahtelemaan. Jaha. Jouluinen tervehdys. Hyvän joulun toivotukset sinulle Timo ja isällesi sekä kissoille. Toivomme vähän lupista talvea sinne Savoon. Terveisin perhe Liedosta. Valitettavasti nyt ainakin näyttää siltä, että tullut tosi runsasluminen talavi. Nyt on jo aika paljon ja nyt on vastannut olla niin sanotusti alakutalavesta. Kun se vielä lunta, niin helmi maaliskuussa antaa paljon ja nyt on antanut. Nyt tälläkin hetkellä sattaa. Ja tälle viikolle usselle päivälle on lumisat. Ei, mutta aina sitä voi toivoa, mutta en. Tuo toive ei kyllä nyt näyttää siltä aika, ellei nyt sitten pitäisi intiaani kesää tulla, jotta sulaisi nuo lumet pois. Ja nyt näyttää, pahalta näyttää, joo. Eipä siinä kiitoksia sinne perheelle Liettoon, oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta, rauhoa ja hyvää talven jatko. Ja kaikille muillekin lietolaisille siinä. Etelä-Suomessa minä en tiedä. Tässä on tuo Etelä-Suomeenkin olla luvassa lunta. Mutta kyllä tiellä on ihan jos joku lunta tarvittuu, niin tältä voi edullisesti. Voidaan myydä sitä hyvin edullisesti. Asiakasetuhinta voidaan myydä lunta tieltä pois. Mutta mulla etukuormaan on, niin minä saan sillä kuormattua, jos joku tarvittuu. Takakontin täytteen lunta, niin edullisen asiakasetu jouluhinta. Lunta, jouluhinta. Joululahjaksi lunta on. Paketoijan se semmoisia pienen paketin teki. Tässä on lunta. Snow. Ja joo, jaha. Hauskaa joulua ja onnellista uutta vuotta. Kiitos menneen vuoden videoista. Toivottaa Juha ja Nipsukissa paraisilta. Kiitoksia Juhalle ja Nipsukissalle ne paraisille. Oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja talven jatkoa. Ja kaikille muillekin paraisilaisille. Paraselalaisille, niin oikein hyvää uutta joulua ja uutta vuotta. Ja tämä on muuten itse piirretty. Taitaa olla, onko Mitsu, ei tuo Marski siinä, taitaa pikkinen kissa olla. Taitaa olla pikkinen, tuo on kyllä itse piirretty tuo. Luulisin. Pikkinen kissa tai
mahdottoman pieni. Tuppasiakin se. Hyvää joulua ja uutta vuotta 2024 Timolle ja Otto isälle sekä kissan ketaleille. Toivottavat taavettimiehet Juvalta. Taavettimiehet Juvalta. Varmaan otta teillä taavettia sitten. It's nice. Kiitoksia sinne taavettimiehille. Oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja talvin jatko. Ja kaikille muillekin juvalaisille sinne niin kuin ympäri säteilevästi. Taavetit pelloon, niin ei tuonne aina, niin ei tuonne toivottavasti, toivottavasti koneet pelloa. Taavetit pelloa kyllä. Jaha. Sitten on tuota Mauri Kunnaksen, nyt Marsti on tuossa. Joulun ystävyyden ja hyvän mielen aika. Marski on pikkinen kissa. Mä nyt muistin tuon nimen, Mauri Kunnas. Ihme kyllä. Ihmeitä tapahtuuko, joita käsite järki ei. Saa lukea video. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024 isällesi Marskille ja Murukissalle. Tervesin Marjut ja Asko Hammaslahdesta. Kiitoksia Marjutille ja Askolle sinne Hammaslahteen. Hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin hammaslahtelaisille siinä. Joulutervehdys Nokia Areena. Joulutervehdys Tampereelta. Saa julkaista. Nokia Areena. Areena. Yksi sana vain, areena. Hehehe. Joo. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Olen seurannut sinun hyviä videoitasi jo pitkään. Jaha, olet pitkään ollut mukana. Jouluisia terveisiä sinulle, isä Otolle ja kissan hyrryköille. Toivottaa Tomi perheineen Tampereelta. Saa julua. Tampereelta. Kiitoksia Tomille ja perheelle niin tuonne sinne Tampereelle ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa ja kaikille muillekin tamperelaisille. Hellukihan se on sieltä Hellulehto niin Tampereelle, kun Hellullekin terve. Siinä on jouluterveisiä. Terveisiä, kuka nyt hulluin hollata terveisiä. Hyvää joulua onnellista uutta vuotta 2024. Hyvää joulua Metsämanille sekä Otolle ja ihanille kisuleille, Murulle ja Marskille. Tervesin Siilinjärveltä Eila ja Mark. Kiitoksia Eilalle ja Martille sinne Siilinjärvelle. Hyvää uutta vuotta, hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin siilinjärveläisille jo toisen kerran tämän lähetyksen aikana. Eikä se nyt pillavu siitä. Kiitoksia. Siinä on kanssa aika, no siinä on perinteinen kortti, sillä on kissa, taitaa Marski olla tuolla ikkunalla. Tuo. Saa lukea. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Tervisin Tarja ja Jussi Varkaus. Tsemppiä lumiaika. No kiitoksia, sitä tarvitaan. PS, meinattiin tulla viime kesänä käymään, mutta Jussi ei uskaltanut. Jospa jo ensi kesää. No ei minua ei tunna pelätä.
paljon. Paljon ainakaan. En minä ole kuin tavallinen maalaispoika täällä korvessa vaan. Sen kummempi on. Sen kummempi ei. Ei tuonne kavahto. Minua ei tuonne kavahto. Porukallakaan. Vähän täällä vaan eletään täällä vaan metässä. Nyt on muistanut tuo kamera mukana, niin tien aina niistä videoita. Ei tämä sen ihmeempää, tämä ei ole. Sen ihmeemmästä hammasta ei ole kyse. Kuka tahansa voisi tehdä samalla tavalla. Niin siinä mielessä ei niin mikään sen kummempi ole. Metisäkki, joo. Tarjalle ja Jussille Varkauteen, niin hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin varkautelaisille. Markkuhan se on sieltä tuo kotoisin. Markullekin terveisiä. Kuka nyt hulluin huolelta terveisiä. Jaha, tässä on ihan kirje. Muki ja kiroista joulu. Muki ja kirja on tässä. Onko tässä muki ja kirja? Kello. No koko ruokatauon pitää mennä, että tosi paljon on näitä korttia nyt, niin. Siinäpä on koira vuhnuk. Tuo on kyllä oma itse tehty kortti. Koiran vuhnukoita. Koiran vunikoita on siinä. Siinä on koiran vunikoita. Karvaisia poikia. Tupposkoi. Isoja koiria on nämä aina. Aika voittakkeita on. Pieniä koiria. Tupposkoi. Jaha. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta toivoo Jari, Minna, Amir ja Aldo. Aldo on ilmeisesti tuo. Tuo on varmaan nuo koirin nimet. Eppäiltä soppia. Että on laittanut, että mistä päin on ootta. Ei ole postileimassakaan mitään. Näipä sinne hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja hyvää talven jatkoa Jarille, Minnalle ja Amirille ja Aldolle. Missä ikinä lienettekään. Ja sitten siihen ympärillekin, ketä ikinä siellä lienneekään. Samalla tavalla. Kiitos. Sitten on tuommoinen kortti, kommonen turtti on. Tuommoinen kortti, kommonen turtti. Siinä on siinä on aika oikein kaunis kortti on siinä. Oikein kaunis kortti. Onkohan nämä niitä... Ai niin, tämä on se suulla. Trakiisa Susan on maalannut alkuperäisen taulun suulla. Se on kyllä jo suoritus. Niitähän on ne kädettömiä, niin suulla tai tuolla jaloilla maalla. On se uskomatonta kuulua. Aivan uskomatonta. Se on se, on sitä toista vuotta, kun se on se kädetön, se farmari oli Amerikoissa, se Andy Detwiller, kun se menehtyi viime syksynä silloin. Siinä oli kanssa, kun se joka kohan raktorikin remonttia teki. Sillä oli onnettomuudessa oli menettänyt molemmat käteensä tästä olokapäästä lähtien. Se jaloille teki kaikki koneremonttiakin teki jaloille. Meikäläisiltä käsillekin teki tiukkoon, niin saataisiin toinen teki jaloille. On se ihminen pystyy vaikka minkälaisen, kun tahtoa on. Se on tietysti, se on tietysti pienenä. Se on ihan ollut alle 10-vuotias, kun se menetti ne käteensä. Se on tietysti sitä tahhituu sitten. Ja notkee on, niin se rupeaa. Mutta
Sanotaan, että jos nyt niin kun meikäläisenkin ikäinen menettäisi käteensä, hän jalat on niin jäykät, että ei tulisi kyllä mitään, kun se söikkii jaloillaan kahvelilla. Ei taipuisi kyllä, ei mitenkään taipuisi. Tässä olla, että hyttä oli puristimella taivuttu nuo jalat, jos mä en ole semmoisin. Ei onnistuisi, ei mitenkään. En tiedä, jos pakko olisi, niin sitten. No, eipä mietitä semmoisia. Joo. 12.12.23. Terve vuo. Hyvää joulua 2023 ja rauhaa ja kaikkea hyvää vuodelle 2024. Timolle, isä Otolle ja tupposkissoille, Marskille ja Muru. Tervesin seuraajasi Espoon Perämetsien reunalta. Perämetsien reuna. Eipä sinne Espooseen niin seuraajalle, niin Perämetsien reunalle, niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin sinne Espoon Perämetsi. Niin. Kirje, muki ja kirja. Oulu Uleaborgista. On laitettu Uleaborgista. Borgista. Mä oon kyllä ite tehty kohta. Iloista joulua. Saapkohan näistä tekstiä muuten josta? Varmaan saapi näitä. Joku askartelun liikennöitä ja välittää. Välittämme. Me välitämme, että te välitätte. Saa lukea. Leppoisaa joulun aikaa ja onnekasta uutta vuotta 2024 sinulle. Sinulle Metsämaan Otto ja Kisuli toivoo Pertti ja Hilkka Haapavedeltä. PS, kiitos myös videoista. Haapavesi. Haapaveen ohitaisin, ai jos... Olikohan se siellä päin tämä, kun mennään tuonne Kalajoille. Olisikohan ollut siellä päin? Tutulta kajahtaa tuo Haapavesi. Kajahtaa tutulta. Karjalasta kajahtaa. Eipä sinne Pertille ja Hilkalle niin hyvää joulua, Haapaveille hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin haapaveteläisille. Sitten on semmonen, siinä on pukkia, on jo pukkendaali. Jaha. Saa lukea. Rauhaisaa joulua 23 ja onnellista uutta vuotta 24. Päivittäin videosi pitää katsoa, sen verran koukussa olla. No kiitoksia. Ne on tämmöistä. Mä oon tavallista turroumista, että ei tästä parane ainakaan. Tämmöistä tämä on, etkä ole summi. Pikku Taavetin starttijuilujen ratkomisia odotellessa. Se on sitten tuo Pikku Taavetti, katsellaan sitten kun... Pikkusen tuo päivä paistaa korkeammalta ja on pikkusen lämpimämpi keli, eikä ole tuota valakosta mälliä tuolla joka kohta tää. Terveiset isä Otolle ja Marskille ja Murulle. Terveisin Anne ja Juha Lempäälästä. Kiitoksia Annelle ja Juhalle Lempäälä ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin lempääläisille. Siinä on kanssa aika perinteinen. Marski taitaa olla tuolla pikkinen kissa. Ihan Marskin näköinen. Pikkinen kissa, mahdottomampiin kissa. Hyrrykkä. On pikkinen hyvä joo. Marski se on. Ihan samalla tavalla kahtokin kuin Marski. Pikkinen kissa. Mahdottomampiin kissa.
Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024 sinulle, Otto isälle sekä Marskille ja Murulle. Onnittelut saamastesi kunniakirjasta Tuusniemen kunnalta. Toivottaa Jari ja Virpi Ikaalisista. Saa lukea. Joo, onhan se mukava, kun kotikuntakin nyt muisti. Tosinkin osa siitä kuuluu Arille siitä tunnustuksesta. Me on porukalla tehty tunnetuksi. Hyvässä ja pahassa tätä kuntoa. Mutta mukavathan tietysti tunnustus siinä mielessä tuntuu. Eipä sinne Jarille ja Virpille Ikaalisiin hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja kaikille muillekin Ikaalisille, Ikaalilaisille samalla tavalla. Sitten on kirje, Oulu, Ulea, sekin Ulea Borgi. Nykyään ei nuo postileimat oikein sano mitään, kun ne, no, se menee keskitetysti isoilta aloilta, niin menee. Ennen vanhan ne, minäkin olen, silloin kun minä postissa olin, niin tähän leimattiin täällä lähtissä, niin itse näitä, että niihin tuli kosuulla postileimoja, muistaakseni. Voin tapa muistaa oikein täällä. Siinä oli semmoinen, sillä leimattiin sitten niin korttijakki, että nyt se tuli tänne. Mutta se oli sitä aikaa, kun ne laajat on männät. Nythän taitaa olla itselukonne läpi kaikki kirjeet ja kortit männät. En tiedä näitä joulukorttia vieläkö ne manuaalisti lajitteilla. En osso sanoa. Eikä nyt kiinnostakaan lajiteltakaan minut vaikka liitelkää vaikka mille. Joo. Jaha. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Sinulle, Otto isälle sekä ihanille kissan ketaalille, Marskille ja Murulle. Jouluterveisemme makiseuraajasi monen vuoden ajalta, Sirkka ja Olavi Kauhajoelta. Kiitoksia Sirkalle ja Olaville Kauhajoelta. Mä oon jännä sattumaan Serkku Olavi, niin on hänellä on Sirkka-niminen vaimo, niin on Sirkka ja Olavi on Laheessa ovat. Terveisiä vaan sinne Lahteenkin Sirkalle ja Olaville. Mutta Sirkalle ja Olaville Kauhajoelle, toki myös Sirkalle ja Olaville tuonne Lahteen, niin hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin kauhajokelaisille ja lahtelaisille. Sitten on hauska. Siinä on kansan oikein nätti kortti on siinä. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Terveisin Pentti ja Hanna Haminasta. Onnittelut kunniakirjasta. Iso kiitos hyvistä videoista. Saa lukea postiosiossa. Hamina. Pian onko Haminan kaupunki. Noin. Eipä sinne Pentille ja Hannalle Haminaan niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin haminalaisille ja kiitokset noista onnitteluista. Ja mukavahan sitten kotikuntakin muisteis tuo. Vähän edes muistavat. No, jaha. Sinnepä pukkikahtella on valmet 20. Koneemman eli Ari meinas tuommoisen jossain vaiheessa haaveen, mutta se jäi sitten tuo setori hommiksi. Setori hommiksi meni sillä se homma. Hyvää joulua, good jul, merry Christmas. Terveisin Harri ja Vuokko Vaasasta. Kiitokset videoista vuoden varrelta. Onnea ja menestystä vuodelle 2024. Rannikolta rannikolle mennään nyt Vaasassa. Äsken oltiin Haminassa, nyt ollaan Vaasassa. From coast to coast. Eipä sinne Harrille ja Vuokolle Vaasaan oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa.
ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin vaasalaisille. From Vasaland, vai mitenkin ne sanoo. Siinä on kanssa erittäin perinteinen, erittäin kaunis kortti kanssa, hyvin perinteinen kortti. Tuosta saisi kanssa hieno tuo joulutaulu. En tiedä, kyllä se varmaan sillä tavalla pystyisi. Pitäisi kokeilla. Se ei paljon ei maksaisi ne. Tiedät, tämmöisen skannoisi ison tästä resoluution ja kokeilisi tehtäisiin joulutauluja tämmöisestä. Tämä on just semmoisia niinku perinteisiä ne vanhat joulutaulut, mitä mulla nyt on. Niin tämmöiset on just niitä. Hyvin, hyvin oikein perinteinen. Joo. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Puolentoista vuoden kuluttua jään eläkkeelle, jonka jälkeen on aikaa seurata seikkailujasi aamusta iltaan. Tsemppiä toivottaa Ari Hämeenlinnasta. Ahaa, sulla on niin lähellä työelämän taakse jää. Eipä sinne kun Arille, niin on nyt etukäteen hyviä eläkepäiviä sitten ja tsemppiä tähän loppuun. Ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja hyvää talven jatko. Arille sinne Hämeenlinna. Ja kaikille muillekin tietysti hämeenlinnalaisille samalla kyyvillä. Sitten on taas Ule Oulusta, Ulea Borgista. On siellä kyllä perinteisiä joulukortteja vielä. Myö ei kyllä ennen ole joulukorttia. Aikoina äit elläessään, niin piti sitä joulukorttihommaa. Myö ei ole kyllä. Isän kanssa niin jäi sitten. Tämä on laitettu lähimille, niin tekstarit laitetaan. Joulun toivotukset. Vatto uamun. Ja jäi sitten se joulukortin laitettu. Samahan se on. Joo. Niin kai onhan se. Samahan se herra. Jaha, itse tehty kortti. Lumi huuruttanut on metsän puut, metsään synnyttää varjoja täysi kuu. Tuvan ikkunasta loistaa valot kuusi puun, on rauha ihmisellä sydämessä joulukuu. Ne tunteita ihmisen on syntymään Jeesukseen. Hyvää joulua ja menestyksellistä uutta vuotta 2024 toivottaa runoilija Risto. Ai niin, tämä se Risto, joka oot melkoinen sana, Seppo, varmaan tuunkin oot itse tuon runon tehnyt. Melkoinen sana, Seppo, tämä Risto kyllä. Vakio kommentoijia kanavalla. Oikeastaan mistä tahansa ne Ristossa runon tehtyä. Toisilla se sattuu tuo homma. Toisilla sattuu kaikki, mulla ei sattu mitään. Eipä sinä, mistä nyt äkkiä muista mistään päin, pohjoisestahan sinä olit pohjoisemmasta. Niin eikun Ristolle sinne, niin hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja kaikille sinne sinun ympäristöön, niin hyvää joulua samalla tavalla ja uutta vuotta ja hyvää talven jatkoa. Kiitoksia. Risto on kyllä melkoinen sana-aseppu pitää sanoa. Eli mikä tahansa, niin toittuu runo. Jaha. Tämä on kanssa kohtuu oikein perinte, melko perinteinen, mutta hieman modernimpia tekniikkoon kuin tuo ristonkortti oli omaa tekooni. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024 toivottaa Jarmo ja Jaana Sotkamosta. Sotkamosta. Kiitoksia Jarmolle ja Jaanalle Sotkamo ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa sinne Sotkamoon. Teille ja kaikille muillekin sotkamoolaisille ympäri säteilevästi.
kun sulla on Pavarotti. Siinä on, no tämä on se samanlainen kissakortti, jossa kissa on tuolla ikkunalla, akkunalla. Akkunalla hän on pelargonia, kukkii mummon akkunalla, mummo akkunan alla. Pekasin käynnistää, brr. Jaha, Kosulan Pavarotti, joo. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta sinulle, isällesi ja kissoille. Tontut on nyt liikkeellä, olehan kiltisti. No ainahan minä semi-kiltisti. Marski jo kortissa ikkuna laudalla tontun kanssa. Terveisin Ville, Suvi ja onko tämä Luke vai Nuke Helsingforsista. Vanha pukki ennen Lukke tuota. Pukki on jo vanha, niin ei näe Lukke täällä. Mä oon tuota, joko Luke tai Nuke. Ehkä Luke. Niin voipi olla, kun tuolla on N. Joo, kyllä se Luke se on varmaan. Joo, eipä siinä. Villelle, Suville ja Lukeelle Helsingforsiin niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin helsinkiläisille. Nyt tuli isolle porukalle tuli terveisiä. Hullu on noita terveisiä. Tuossa on kanssa semmoinen 80-luvun klangi tässä kortissa. Oikein nätti kissakin, kissan kieta. Mahdottomampiin kissauksiin. Jaha, saa lukea videolla. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 24, kun se syönti ei juve. Onnellista, hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Terve vuon. Olemme kauan seuranneet sinun elämän menoa ja jatkappa samaan malliin. Joo, no näin jatkaa, muutakaan ei osata, näin se män. Terveist Lohjalta, isä Otolle, kisuille ja sinulle. Terveisin Anna ja Petri. Kiitoksia sinne Lohjalle Annalle ja Petrille ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin lohjalaisille. Aha, tämä onkin tuon sukulaisilta, no sitä nyt ei lueta siinä, mutta kiitoksia kuitenkin Hyvinkään porukalle sinne. Kiitoksia. Kun terveiset vuon sinne ja vointia. Sukulaiset on Hyvinkäällä siellä. Terveisiä vaan sinne, hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja kaikille muillekin hyvinkääläisille ja hyvää talvin jatkoa. Tavataan taas jossain, vaikka kesällä käy. Jaha, jossakin kilahti kulkunen, kuului ääni pehmeän töppösen. Jos katsot tarkkaan, voit nähdä sen punaisen lakin vilahduksen. Hyvää joulua. Hirvellä, tämmöistä korttia en ole nähnyt. Hirvellä ratsasta, mutta on pulukka on tuota. Hirvetä katto, tämä on hirvetä katto. Saa lukea video. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Terveisin seuraajasi Lieksasta. Terveisin Jarkko ja Satu. Satu ja Teija. Tässä on varmaan nyt kaksi sitten. Eli seuraaja Lieksasta ja sitten on vielä Jarkko ja Satu ja Teija erikseen. Näin minä tämän tulkinta. Tulkinta.
tulkitsen tätä korvaa. UNICEF. UNICEFkin on vielä olo. Kai se on sitten tekki. Minusta tuo UNICEF on joskus enempi kuin oli esillä kuin tuo nykyään. Tuo YK:kin on vähän semmoinen hampaton istuskello. Joo, eipä sinne mitään. Joo, eipä sinne seuraajalle Lieksan ja Jarkolle ja Satulle ja Teijalle oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja hyvää talvin jatkoa. Ja kaikille muillekin sinne Lieksan ja sitten Jarkon ja Satun ja Teijan sinne ympäristöön kanssa samalla tavalla. Siinä on pieniä kissoja. Jaha, saa lukea. Syöpäsäätiön Roosa Nauha on tuo tämä kortti. Jaha. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Myös Otto isälle, Murulle ja Marskille. Terveisi juukalaiset katsojat. Jatkakaa samaan malliin. Juukassa on kerran käynnä eläisen. Sillä olin tulikivellä töissä, niin siellä oli semmoiset tulikiven juhlat, niin kävin silloin Juukassa, sillä kivikeskuksella. Semmoinen vaaramaisemi. Ja huomaa, kun tästä lähti menemään tuonne Luikonlahden ohi tuonne Juukkaan. Sieltä Luikonlahden kautta meni Juukkaan, kun oli laivalla Lieksasta pois. Niin lunta muuten tullut aika kovasti päin. Niin vaaramaisen. Huomasin, että niin rupesi muuttumaan semmoiseksi vaaramaisemiksi siellä. Eipä sinä hyvää joulua ja onnellista hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talvin jatkoa sinne juukalaisille katsojille ja kaikille muillekin siellä Juukassa. Nyt pitää minun käydä miesten huoneessa välillä. Tänä aamuna otin verenpannin lääkkeen, siinä on se nesteen postun lääke, niin se köys pisittää. Nyt minä kävin miesten huoneessa puutaroimassa nenääni. Jaha. Joo, jatketaan. Lämmin jouluter. Siinä on kanssa melkein kuin meidän talo. Meidän talo melkein. Siinä on kanssa aika kaunis kortti. Oikein kaunis kortti. Niin, hetkinen. Tämäkin on sukulaiselta Hyvinkäältä. Äitin puolen. Äsken oli isän puolen sukulaiselta, nyt oli äitin puolen sukulaiselta. Ei kun terveisiä vaan sinne Hirvosille, niin Hyvinkäälle kansa. Ja hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatko ja kaikille hyvinkääläisille. Tuoskeen, joo. Aha, tämäkin on isän puolen sukulaiset. Eikö sinne Aunelle terveisiä. Ja hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Kaikille, no Hyvinkäällä on hänkin, on Hyvinkäällä. Ja tämä on kansan niin kummitätiltä on Eikö sinne Seijalle ja Raneille kansan niin oikein hyvää joulua ja uutta vuotta. Ja rauhaa ja hyvää talven jatko. Pikkujoulussa oltiin heidän kanssaan tuossa joku pari viikkoa sitten. Jaha, sitten on kirja. Ja siinä on. No siinä on kas tämmönen, siinä on taas Marski, pikkinen kissa. Jaha. Joo, tuo onkin tuttuja immeisiä nämä. Joo, saa lukea.
12.12.23. On tämäkin jonkun aikaa ollut matkalla. Terve vuo. Terveiset täältä Leppävirralta. Lunta on tullut kolata asti. No on tullut ja lissee tullut koko ajan. Ilmeisesti jouluviikolla tullaan useana päivänä vettä. Ja välillä pakkasta. Täällä kovin oli 22 astetta. Niin taisi olla tielläkin. Kahta silloin kovimmilla. Pari viikkoa sitten. Mehän käytiin siellä syksy-kesästä. Aikomus oli käydä ennen joulua, mutta ei nyt päästä. On yskän aika ja kaveri on ollut metsällä tänne asti. Nyt saavat loppu. Jo niin kävitte, muistan silloin. Taisi olla pyhäpäivä, kun kävitte silloin pyörähitte. Katseltiin taas Arikin taas silloin tulla. Tuliko Setorilla vai Taavetilla katseltiin siinä. Niin kävitte. Joo, muistan kyllä. Joo. Tullaan kevätpuoleen käymään. Tulukkee tokkinsa. Ja sitten kun aloitatte ne tanssit. Tanssithan alkaa siis nyt Tapanin päivänä jo tuossa Huvipiirtillä tai tuossa Eräveikkolan siinä tanssipaikalla. Minä panen sen videon tästä sitä mainoksen tähän loppuun. Liput 10 €. Ja kahvia on siellä kansanmyynnissä, kahvia ja pullo. Ja käteisellä tuo kortit ei käy. Korttimasinoa ei ole, mesiiniä ei ole tuo. Joo. Miten isäs voi? Onko polvet paremmat nyt? Pakottaako niitä? Onhan ne vielä kippet, mutta se liikekipua on jäänä pois, joka on hyvä. Just viime viikolla käytiin tuolla kirkolla kaupoilla, niin sanoi, kun tultiin autolle kaupasta, on se mukava kävellä, kun ei koske. Se on se liikekipu hirvetä sillä. No ne kuluneet polovet, niin se ei mennä kaupassakaan pestä minnekään kovalla alustalla vielä. Jotta siinä mielessä, onhan ne vielä pitkään kippeet nuo. Eihän sitä ole tuon toisen polven leikkausta, kun vähän reilu kuukausi, 1,5 kuukautta, kun siitä nyt on. 1,5 kuukautta. Ja onhan ne kippeet vielä, toinenkin on vielä kippeä, mutta vuosi pariin, niin voisi keväällä olla jo tuo toinenkin nyt niin juoksukunnossa niin sanotusti. Toivotamme teille oikein rauhaisaa ja hyvää joulua. Terveisiä isällesi ja isällesi kissan ketälle ja tietysti sinulle. Mennä jyrrytetään elämässä eteenpäin. Näähän se on, että taaksekaan ei pääse, niin se pitää yrittää vaan. Kaikilla, mitä tapahtuisi, niin eteenpäin pitää vaan mä. Ja onnittelut siitä kunnan antamasta ansiosta. No kiitoksia, se oli ihan lämmitti. Sinne mästä kotikuntakin huomioi meidät. Sanon meidät, koska se oli siinä on osa, voi sanoa, että Arin kanssa on tehty tunnetuksi, niin tätä paikkoa, mutta tänne on Tuusnientä. Onnistuu joulun aikaa kaikkia hyvää tulevaan vuoteen 2024. Terveisin Katri ja Pekka Leppävirralta. Kiitoksia vaan Katrille ja Pekalle Leppävirralle ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja talven jatko. Ja kaikille muillekin leppävirtalaisille. Tänne Savvoon taitaa tulla tos luminen talavi. Varmaan on Leppävirrallakin sitä riittää. Niin kuin tielläkin. Siinä on iloista joulun tuommoinen. Vähän rusikoitu on tuo. Ja kun ajaa nämä kirjeet tuon lajittelukoneen läpi, niin se puimakoneen läpi ajavat, niin ne vähän ajavat sitten. Siinäpä on. Hynä on kyllä itse tehty, yksin tehty rikokset. Nuu.
Hyvää ja rauhallista joulua. Terveisin Fani Tontut Iisalmesta. Iisalmessa. Niin on tullut käytyä, sillä oli se Valtran oli se tapahtuma, oli Iisalmessa. Kevättalavella sillä. Enpä ole Iisalmessa käynytkään. Silloin viime kevättalavella kävin ja sitä ennen kävin, tuolta käytiin armeijassa. Muistan minkähän takia linja-autolla mänti Iisalmeen. Siellä joku tapahtuma oli. En muista ennen, että mitä siellä tapahtui. Joka tapauksessa Iisalmessa käytiin sillä. En muista mikään oli. Tehtiinkö me sillä mitään vai? Mutta kuitenkin, että armeijan linja-autolla mäntiin ja oltiin niin kuin varusmiehenä silloin. Silloin kävin Iisalmessa minä. Ja nyt sitten viime kevättalavelle. Jaha. Ei kun hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja hyvää talven jatkoa sinne Fanitontuille Iisalmeen ja kaikille muillekin iisalmelaisille. Sitten on muuten aukikin. Tossakin on jotain vasten on hieronna tuo hiero. Se on kun se työntää tuon lajittelukoneen läpi, niin se hiero on niitä siellä. Sitä en tiedä, miten nämä joulukortit, mennäkö nämä kaikki lajittelukoneen läpi. Vai vieläkö manuaalisesti näitä lajittelua? Näissä on tuo, no en tiedä kyllä, jaha. Se on tietysti tämä, tunnistaako tuo lajittelukone tämmöistä käsinkirjoitettua tekstiä. No enpä te epämietitä sitä, ei ole meidän. Jaha. Saa lukea videolla. Terve vaan. Ollaan seurattu toilaa lyjäisiin jo useampi vuosi aina nukkumattia ootellessa. Tässä pois rentoa aivojumppoa, jos saat aikaan haaskoja ajatuksia syvällisempää pohiskelua katsojien iloksi. Iloksi. Onnellista joulun aikaa ja kaikkea hyvää tulevaan vuoteen 2024 sinulle ja Otto isällesi toivoo Asko ja Eija Rautavaaralta. Tässä on kysymyksiä, mietitäänpä niitä hetki tuossa. Minkä taidon haluaisit osata? Varmaan montakin taitoa, mutta hitsoumisen. Ja sitten, että osaa sitä koneen remonttia tehdä niin kuin oikeasti. Se on jännä, kun ei ole käynyt mitään kouluja eikä osaa mitään, niin ne on jännä lapsipuolen asema. Että oikeasti osaisi niin kuin jonkun koneen purkoja kasata. Ja se olisi kyllä vaihelaatikon purkoja kasata. Ja ne on jännä niin kuin lapsipuolen asema. Kyllähän ne varmaan oppisi, jos aikanaan jos ruppeisi tekemään, mutta että tiedä, että joutuu vielä eteen noihin rotteloihin kanssa, mutta semmoisen sen haluaisin osata, kyllä. Paras tekemäsi päätös. No ehkä nyt sanotaan lähiaikojen paras tekemäni päätös tuon, että tuon tehastyön lopetin. Se tehastyö, koska se oli se on vähän niin kuin tavataan työuupumus rupesi tulemaan, mutta en tiedä, että missä kunnossa olisin, jos en olisi tehnyt päätöstä, että olisin luopunut siitä ja alkana tähän tupeen homman keskittynyt. En tiedä, missä olisin, kun olisin kohden elossakaan. Alkoi se väsymys oli niin syvällä. Syvällistä se väsymys, jotta sitä ei oikein kukaan ei oikein sitä ymmärrä työuupumusta. Joka ei ole sitä kokena, minkälaista se on. Aika niin kokonaisvaltainen juttu on. Fyysinen ja henkinen väsyminen. Jotta se on siinä mielessä, että nyt on niin kuin
vähän paremmassa kunnossa on ollut. Ja se, sitä esimerkiksi nuo veriarvot, joita nyt tuossa syksyllä kävin verikokkeissa, niin on nyt esimerkiksi sokeriarvot ja muut on parantunut. Jos tuon sairaanhoitajan kanssa oli silloin puhetta, jotta tuo stressi, niin se nostaa sokeriarvoja. Ja niin siinä käy varmaan mullakin, että se nosti sokeriarvoja silloin, koska mullahan se todettiin samaan syssyyn silloin, kun se tuli se työuupumus, niin kakkostyypin diabetes ja uniapneet ja muut, niin joo. Mutta se oli sitä, se oli kyllä, ei tietysti helppoa tämäkin, tätäkin jotkut pitää varmaan hyvin helppona hommana, mutta no enpä nyt tuppa sen kummempaa kitisemmän, se nyt on se, mutta se on niin kuin lähiaikoina paras on ollut se. Jos osaisit olla joku muu yhden päivän ajan, kenet valitsisit? Jos saisit olla joku muu yhden päivän ajan. No en tiedä, ehkä voisi olla aika lähelläkin tuossa, sanotaan tuo koneemman eli Mehtos Ari. Ari on monitaitoinen, tekee vaikka niin kuin konnetkin laittana hyväksi ja osaa tehdä remonttia niin kuin talossakin, hyvää kirvesmiestä, taitavaa kaveri, niin ehkä se päivään kerkisi vaikka mitä tehdä noita konneita laitella kuntoon. Itse on vähän semmoinen turroja, niin ehkä se. Oikeasti niin kuin vaikka jotkut haukkuu Ariakki, mutta oikeasti niin kuin taitavaa kaveri tekemään asioita. Niin kuin, joka on niin kuin eri eroa niin kuin meikäläiset, joka on niin kuin ne turroja. Jotta aina saa tehtyä, mutta sitten että ei ne aina mene niin kuin taiteen, kaikkiin taiteen sääntöön mukaan ne eimän. Se välillä harmittaa itseäkin, että kun ei osu. On se yritettävä, vaikka ei osu, mutta mutta se ehkä olisi niin kuin semmoinen olisi, kun kato, on tälläkin, kun tehtiin noita remonttia, tuparemonttia, kattoremonttia ja muuta. Että kyllä se niin kuin, tavallaan sillä on niin kuin se niin kova se kokemus ja taito tehdä niitä asioita. Itse on semmoinen kampelaa. Niin. Milloin valehtelit viimeksi? Mä nyt sanon, en minä nyt oikein ole sillä tavalla valehella. Sanotaan, että muunneltua tottuutta välillä tulloo varmaan kaikilta. Että vähän kaunistelloo asioita. Semmoista joskus tulloo tehtyä aina. Ei ihan suoraan. Se on vielä me savolaiset vähän niin kuin semmoinen, että kierroja savolaisen, niin sitä vähän vienellä asioita ja mutkiin kautta selostetta. En sano, että suoraan olisin valehellut, mutta semmoista niin vähän sen joskus on tullut tehtyä. Joo. Lempiherkkusi poppareiden jälkeen. Yksi se kaalilaatikko on kyllä hyvä. Kaililaatikko voisi olla. On sitäkin pitäisi nyt tuossa talvella tehdä, kun on nyt aikaa, kun sait tuon remontin. Kun tuon, tosin meillä alkaa se remontti edellä mainitun koneemmanin Arin kanssa alkaa tuohon se peliluolan teko ensi vuoden puolella. Mutta nyt muuten niin talvella. Mutta kyllä se kaililaatikko on kyllä hyvä. Sen voisin sanoa siihen. Ja sitä, no kesällä niitä pihviä paistelin ja savustelin sun muuta. Ne oli kyllä kanssa aika hyviä. Nyt ei ole tullut oikein, no ei se talvella kehtoa ruveta pellolla kärryttämään. Se on taas sitten kesän juttu ja se grillailu. Sanotaan kaalilaatikko. Joo, eipä sinne kun Askolle ja Eijalle Rautavaaralle oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talvin jatkoa. Ja kaikille muillekin sinne rautavaaralaisille. Rautavaara on taitaa olla tuolla suunnassa, käteni osoittamassa suunnassa. Joo, semmoinen. Jaha, sitten seuraava.
tullutko se? Vielä tullut. Tämä kahtoisi iltapäivällä linkkoa tuossa. Jaha. Merry Christmas. Tuliko tuo ulko? Eihän tämä ulkomailta tule. Ei, kyllä mä ihan Suomi Finland. Suomi Finland. Finland. Suomi Finland. Synnyinmaa. Saa lukea. Ja metsämanille, kissoille ja isä Otolle. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Terveisiä Mäntyharjulta. Täällä edelleen seurataan kovasti tekemiesi videoita. Mukava katsella tavallista elämää ja konetouhuja. No sitähän se on. Tämä on semmoista arkista tuherusta ja se ei sitä oikeastaan muutu miksikään. Paremmaksi ei. Tämmöistä se on tämä arkista homma. Terveisin veljekset Siebenberg perheineen. Siebenberg. Aika jännä sukunimi. Oikein jännä sukunimi. Mikä se pimaatti? Postia tullut. No. Eipä siinä. Oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja hyvää talven jatkoa sinne Mäntyharjulle, ei raut, mistähän minä tuon Rautalammin repäsin. Mäntyharjulle Siebenbergin perheille sinne ja kaikille muillekin mäntyharjulaisille. Kiitoksia. Helsinki Vors. Kommee jouluinen jortti. Jouluinen kortto on tuo kirjekin. Tänä pursua joulua. Joulua pursua. Superpursut on tuossa kitari S:ssä. Superpursut. Se ei oikein sitten, se meni minusta vähän yli se superpursut. Mä tein sen, niihin piti ottaa keksiä siihen uudelle kauhu. Siinä on ne siivet auki. Entä sitä en oikein tykännyt. Ykkös- ja kakkoskaus on ne parret. Ja kolmonenkin. Mutta sitten on se viimeinen kauhu. Se ei oikein se superpursut. Mennyt sitten vähän äitisemmän. Jaha. Tämä on itse poro on siinä. Joulupukki, valkopartaa vanha ukki. Eikö taakka paina selkää, käyppä tänne, emme pelkää. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 24. Joulun toivotukset myös isällesi Jaaki Suille. Saa lukea Heikki et Laura Jyväskylästä. Joo. Kiitoksia Heikille ja Lauralle sinne Jyväskylle. Oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin jyväskyläläisille sinne samalla. Kyille. Jaha. Turku at Greyhound. Saattaa niitä joulukorttia tulla vielä maaliskuussakin tuolla vauhilla. Aika hitaasti on tullut. Siinäpä on. Hopsista. Mikäs tämä? Ei kun näin. No villasukat jalassa takkatulen ääressä.
Ja niin joulu joutui jo taas Pohjolaan, joulu joutui jo rintoihinkin. Ja kuuset ne kirkkaasti luoloistoon jo pirtteihin pienoisiin. Hyvää joulua on onnea uudelle vuodelle 2024 toivottaa neljä. Kiitoksia hopsista. Mitä sulla on tässä on tuo? Niin tässä on tuo lahjakortti on tuo S-ryhmän lahjakortti. Kiitoksia. Mä käyn vaan kaupalla tuossa. Mennättiin tänne, mutta ei sitten. Kun ottaa tuon nesteenpostoliäkkiin, niin se pisittää hirveästi, niin ei kehto lähteä. Sillä pitäisi olla housut kintussa koko ajan. Joo. Kiitoksia Nellylle Niin, mä Turustahan. Niin, että sä näet muistaakseni taisi Turusta olla. Ei kun kiitoksia Nellylle ja oikein hyvää joulua, uutta vuotta ja hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa Nellylle ja kaikille muillekin sitä Nellyn ympäristöä. Muistaakseni oli Turusta. Laitetaan kuitenkin turkulaisille sitten kansanne ympärissä säteilevästi. Kiitoksia. Hyvää joulua, terveisin Nelly. Kiitoksia vuonna. Kiitos vaan. Kiitoksia, en posso muuta sanoa. Ei saa julkaista. Aha, se on hyvä. Siinä on iso kortti, koso irti. Iso kortti, koso irti. No, joo. Aukastanpas tämä nyt. Jos on pantu, että ei julukasta, niin silloin ei julukas. Ei sen ihmeempää. Siinäpä on kanssa aika, onko tämä itse tehty kortti. Onko tämä osto? Onpa hieno kortti, on siinä oikein hieno kortti. Tonttujen posket punaiset, joulumielet iloiset. Joulun aika tullut on siitä riemu verraton. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Toivomme sinulle ja isä Otolle plus kissan ketaleille Suomin perhe plus tupposkoira Sauvosta. Hupsutilokan kohdalla. No. Ei kun Suomin perheelle sinne Sauvon ja tupposkoiralle, niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin sauvolaisille. Onko se Sauvo tulee jossain Mikkelin lähellä vai mitenkään siellä? Nimenä tuttu on tuo Sauvo. Jaha, next episode, Mythbusters. Siinä on tommonen tuommoinen torinäkymä, näriin. Mä oon vähän niin kuin Saksassahan niitä taitaa tämmöisiä joulutoria olla. Perinne siellä on joulutoria. Ja
Moi, olen seurannut kanavasi monta vuotta. Ammattimaista toimintaa. Se kaari, ammattimaista toimintaa. No, tai sinne välillä on ja välillä ei, joo. Se kaarihallin sortuminen oli kova paikka minullekin. Onneksi palokunta tuli apuun. Se oli kyllä, semmoista ei kyllä kovin monta kertaa haluaisi kokea. Vähän kuin tulipaloon. Vahinkojakin tuli, mutta ja harmitti tietysti, kun homman tein sen hallin kanssa rakensi. Mutta se on sitä mennyttä aikaa. Ari ja Simo sitten tulivat apuun. Uusi halli tehtiin. Uusi halli lisää uutta olette tehneet kaiken aikaa. Joo, nyt tänä kesänä keskityttiin noihin kunnostusprojekteihin, eli noita vanhoja rakennuksia vähän kunnosteille. Se oli semmoista. Se myös Aron, niin kuin tuossa edellä mainitsin tuosta Arista, niin se on, eihän ne niin kuin kalliakkaan, eihän ne pistänä sitten kaukkuolla. Minäkin arvoin, että siinä on hirmuinen homma, mutta eihän viikko pari, niin oli halli pystyssä. Mutta semmoista se on, kun ammattilaiset asiat. Minulta jäisi tekemättä, joo. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta, 2024. Isälle sinulle Timo ja kisso, eli terveisin Olavi Eurasta. Kiitoksia Olaville sinne Euraan ja eikö hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja oikein hyvää talavea sinulle sinne ja sinun perheelle sinne ja kaikille muillekin euralaisille sinne. Tällaista vaan sytkytellään milloin mitäkin tehdä. Ha. Siinä on ihan Helsingforsista raskas, koskas raskas kontti, koskas rantti. Ho, hui. Nämä on niitä jänniä korttia nämä. Aukisiko tämä? Auki se tuosta. Nämä on niitä kolmi ulos. Nämä on jänniä kyllä. Mä en tiedä näkyykö kamerassa, mutta mä oon niinku kolmi ulotteinen. Tosi jännä tämä. Oikein jännä kortti on tämä. Näitä on vanhojakin aikoina oli näitä. Ja minun nuoruudessakin oli tämmöisiä kortteja. Että millä tekniikalla ne tuommoisen tekee. Se on jotenkin eri tasoissa painettu tuo kuva. Kun muut, niin se näyttää niin kuin kolmi ulotta. No tos jännä. Siinä on semmoinen tuommoinen tuo pinta. Oikein jännä kortti. Tuo. Jaha. Saa lukea videolta. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Terveiset täältä Jämsästä. Sinulle, isällesi sekä Murulle ja Marskille toivottavat vakioseuraajat vuodesta 2017 saakka. Keijo ja Asta. 2017 suokka. No kauan otta kyllä. Siinä on kerinä monenlaista tapahtuu. 2017 justa edellä mainittu pressuhallin rakensin. Äit kuoli. Silloin taas silloin talvella taisi tulla Wordin pyöräkone, niin tulikin. Silloin tapahtui monenlaista silloin 2007, hyvää ja hirmu huonoa. Siitäkin jo kauan aikaa, 6 vuotta, 7 vuotta ensi kesänä. Monenlaista on sattunut sen jälkeen. Eihän sinne Keijolle ja Astalle sinne Jämsään niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin jämsäläisille sinne näin ympäri säteille. Ympäri säteilevästi.
Ilo, siinä on kas nätti. On jo laitettu netiksi tuo. Noin. Hetkinen. Mikäs tämä on aukas, kun mä oon teipattu. Mä oon paksun oloinen tuo kortti. Onpas tämmöstä kulumasta. Siellä näitä repiäkin aukihan nämä on suotava. Keinolla millä tahansa. Rälläkällä. Nyt se on. Haissa ihan tuolle hajuvereelle. Haissa on hajuvereelle tämä. Elähän nyt lähe. Hajuvereelle. Haissa on hajuvereelle. Hankasalmin kortti. Hankasalmi, Land of Dreams, Hankasalmi, Land of Dreams and Hope. Siinä on kanssa nätti Tomp de Kuppan. Saa lukea. Hyvää joulua. Hou, hou, hou. Jouluiset terveiset täältä Hankasalmelta. Olemme katselleet videoitasi. Jatka vain samaan malliin. No kiitoksia, näin jatketaan, kun muutakaan ei osata. Terveiset Otto isälle, Marskille ja Murullekin. Terveisin Merja, Jorma, Aleksi ja Eve koira. Aleksi tuo Aleksi. Pääs tässä Fabian avaimen perä. Ai niin, tämä on tuo Skodan avaimen perä. Kiitoksia, että avaimen perikki alkaa akamaan. Skodassa kyllä ei ole avaimen perä. Eipä siinä Näytinkö minä äsken? Näytinkö minä sen teille? Tämän muistan, taisin näyttää. Näytetään nyt vielä. En muista nyt äkkiä. Vanha pukki mennöö sekaisin tässä. No niin, nyt on sekin korjattu. Jos on tästä toimin virheellisesti, niin tämäkin on korjattu. Tämänkin. Sen verran voin sanoa, että kaikki joulukortit pyrin lukemaan, joka on vaan tullut. Mutta ne kun viime joulunakin, niin jotkut kyseli niitä korttia ja minä jopa etin niitä itseltä ja minä en kyllä löytänä. Ja niitä tuli sitten helmikuussakin vielä joulukorttia, muistaakseni. Niin ne ei kaikki, posti voi kadottaa niitä. Tai sitten jos on osoite vähän epämääräinen ja se mennä jonnekin selvitykseen tuonne, niin voi mennä sitten aikoon ja tupakkeen, jotta se tulla. Ja vaikka olisi oikea osoitekin, niin silti niinkin voi olla tulematta näköjään. Joo, mutta eipä sinne Hankasalamelle, Merjalle, Jormalle ja Aleksille sekä Eve-koiralle oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin Hankasalamella aina. Jaha, siinä on kansa. Rengosta on tullut tuu. Renko. Rengossa on taittaa olla tuo. Rengossa taittaa olla tuo. Kesäpaikka tällä
Mikä se nyt on tämä? Hotakaisen Karilla on rengossa on kotapaikka kuin kesäpaikka muistaakseni. Mutta eipä siinä mitään kuin Karillekin hyvää joutua sinne. Jaha, siinä on kanssa hyvin erittäin perinteinen kortti, hieno kortti. On tuommoinen pimenevässä illassa niin pukki männöi siellä. Kyllä se joulussa on se oma tunnelmansa. Sillä muistellaan niitä entisiä jouluja ja sitten pois menneitä ja muita. Joo. Saa 6.12. saa julkaista. Onpa kauan ollut tämäkin, jos 6. On 7.12. on tuossa postileima ja eilen tuli. Onpa tämäkin pari viikkoa ollut tien päällä. Niin se on se. Niitä tulloo joulun jälkeen, tulloo varmasti vielä korttia. Todennäköisesti jos nyt postitatta kortin tällä viikolla, niin onpahan siinä ja siinä joutukko ennen joulua. Veikkoisin, että ei ennen joulu. Ehkä. Niin. Joo. Muistan, kun silloin postissa oli, niin kyllähän se aika ruuhkoa oli se. Joitakin paikkoja oli, että tuli vähän niin kuin mulle nyt, niin semmoisia paksuja nippuja tuli. Piti kumilenkillä laittaa joulukortti. No eipä sitä mitään. Joo. Terve Metsämaa. On aika kiittää tubetusvuodesta 2023 sinua. Olet ollut seurannamme reilun 4 vuoden ajan ja tämä jatkukoo. Oikein hyvää loppuvuotta sinne nietosten keskelle. Voikkaa hyvin ja rapsutukset kissoille. Kulkuset riemuin helkkäilee. Talven valkohiutaleet ne kilvan leijailee. Toivotamme sinulle, Otolle, Murulle ja Marskille joulun iloa ja onnea tulevaan vuoteen 2024. Terveisin Tuija ja Matti sekä kissat Lilli ja Manu. Tuija ja Matti taisivat silloin käydä, kun tuo Valtra tuli, niin kävivät sillä aikoinaan meillä. Kiitoksen hetkinen. Niin rengossa, niin joo. Niin eipä sinne kuin Tuijalle ja Matille oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja hyvää talven jatko sinne renkoon. Ja kaikille ja kissoille, Lillille ja Manulle. Ja kaikille muillekin renkolaisille, niin sinne niin oikein hyvää joo. Samalla kyyvillä. Sinnekin Helsingin Vorsia. Eipä se nykyinen saattaa nuo kortit niin vaikka minne mennä lajitella. Ennen vanahan ei mennyt ne kannonpeessa lajiteltiin. No. Tämänkin, onko tämäkin maalattu suulla? Suulla ja jalalla. On se kyllä taitava. Meikälän SS käsinkkä tämmöstä. Tuo muuten Ari on koneman, niin se on kanssa myös taitavaa muolari. Osaa muolata tai niinku tauluja tehdä piirteen hyvää. Jaha. Ai nyt on nuo tutut miehet. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Terveisin etanolikuskit Hannes, Niko ja Juha. Joo, aikoinaan paljon oltiin heidän kanssaan tekemisissä, olin tuolla Bernerille. Kun sinne tullut raaka-aineeksi etanolia noissa niin käsihuhteissa ja muissa. Ja aika paljon oltiin poikin kanssa tekemisissä purkamassa kuormia. Eipä siinä kun sinne vaan Etelä-Suomessa, no sillähän ne on siellä Etelä-Suomessa asuvat, niin. Niin eipä siinä kun Hannekselle, Nikolle ja Juhalle niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja hyvää talven jatkoa. Ajelkehän varovasti etanoliautolla siellä.
on taas niin, ainakin näillä korkeuksilla niin aika huonot ajokelit. Tai kun turvallista matkaa vaan isolla rekaalla. Se on ei ole helppo juttu. Ja se on tuo etanoli, se on vielä semmoista, niin se on vähän semmoista erikoiskuljetusta tuo palaavo ja räjähtee ja lentää kappaleiksi. Kaikki. Tai kun pojille vaan terkkuja. Jaha, siinä on kanssa paksu kirja, mukia kirja on siinä. No, se mennään aika mennään tässä kuin iltamista. Aukasta se kirjeet, mukia kirja. Siinä on kyllä, siinä on kanssa perinteinen, on tosi hieno kortti kanssa. Silläkin on taitaa olla tuo Marski tuolla. Tunnelmoa, tämmöiset kortit on tunnelmoa tään, tunnelmana poikkan. Pitäisi kokeilla näistä, niin skannoisi ja laittaisi tuonne, että tiettäisi joulutaulun tämmöisestä kortista. Tämä on tosi tunnelmallinen. Tunnelmoa pursuaa suoraan sanottuna näin. Kädenlämpöinen tunnelma. Rauhallista joulua ja onnellista uutta vuotta Timolle, Otolle ja Kissulle. Terveisi Arto Kuhmosta. Kiitoksia Artolle sinne Kuhmoon ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja hyvää talven jatkoa sinne Artolle Kuhmoon ja kaikille muillekin kuhmolaisille. Ympäri säteilevästi. Ja tuossa voisi lisätä edellisen korttiin, jotta kaikille rekkakuskeille, ammattikuskeille kansanne niin hyvää joulua ja turvallisia ajokilometrejä myös ensi vuonna. Tärkeää työtä ja raskasta työtä on se. Kovaa homma. Onpa kovaa homma. Siinä on taitaa olla 90 taavetta, että onko tuo, eikö tämä on puu tuommoinen tehty hopsista, mikä tietä, no tuo. Puujumala, tai tuo puuhahmo on tuossa Taavetin piällä. Morjensta mietoisista. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Teille Timo ja Otto ja kissa toivoo Riku. Mietoinen. Tässä arpoja. Vielä saa näitä arpoja lahjaksi, mutta ensi vuonna sitä ei suakka ennen lahjoja arvaksi. Arpoja lahjaksi laittu. Kiitoksia. Se on tuossa tulossa arpejaslaki, ne pitää tunnistautua. Ja vaan sama henkilö swap sen voiton, jos on, mikä on ostanna sen. Mennään semmoiseksi pelin kehittäjään. Niin. Eipä sinne, kun Rikulle mietoisin, niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Kaikille muillekin sinne mietoisin. Tässä vielä. Nyt pitää tehdä semmoinen juttu, että minä käyn syön tuossa välillä. Ja jatketaan sitten. Tuntuu isä kilistelevän tuolla. Niin jatketaan sitten. Pan tämän kamerankin hetkeksi lattaa. Jaha. No nyt on syöty ja pieni tauko huiluttu. Vielä sattaa lunta. En tiedä, kävin tuossa puut, otin tuossa välillä tupaan puut. Niin tää nyt kahto. Mä en tiedä, minkälaista keliä se on oikein luvana.
No huomenna olisi tota... Tämä pitää minun lähteä ihan aikaisen aamusella. Minkälaista keliä se? Se on koko ilta päiväksi on. Yöllä vähän pakasta. Saattaa olla, että ei nyt ehkä iltapäivällä. Huomisellekin on lumsaatta sitten. Voi olla, että ei huomenna menisi lingosta läpi. Jouluksi, jouluaatoksikin on lumituiskua. Ja joulupäiväksi. Polttoainetta ei ole vielä näkynyt. Nyt kahto zoomailla vähän sen tota keliä. No sen verran plussan puolella, että voi olla, että ei nyt lingosta menisi ilta, kun mä en sitten iltapäivällä olisi nytkään. Ei tossa nyt vielä hyvin paljon ole tota. Mä jättäkö, että käy huomenna. Huomenna päivällä kävi. Katoutta. Huomenna vähän muuta oli siinä. Tänään tosiaankin oli meininki, että olisin tota, tuohon länkkäriin nuo ketjut laittanut, mutta ei se hirveän märkeä on lunta. Marski kävi tuossa pellolla ihan märkä kissa, kissan sai viänte kuivaksi. Niin tota. Aika märkä keli. En sitten lähtenä räpeiltämään. Joo, mutta jatketaanpas kirjeiden ja korttien parissa ja pari pakettia vielä tuohon loppuun. Ja sinnekin on pukkendaali. Tuollakin on pukki. Joulupukki. Saa lukea videolla. Metsämän ja Otto isä, siinä on tuommoinen. Saapukoon joulu sydämeesi, siunatkoon kaikki askareesi. Rauhallista joulun aikaa tuo Trajan, Liisa ja Esko. Tässä on kirje, mukia kirja. No joo, luet. Saa lukea videolla lukko tässä silloin. Jaha. Tervehdys Haapajärveltä. Haapajärveltä taisi tulla. Tosiaankin minä ilmeisesti ohi on Haapajärven ajana. Aikoinaan, kun menin tuonne. Haapajärvi, se on tuossa Haapajärvellä. Katsotaanpas. Haapajärvi. Onko minä ihan kokonaan hakoteillä? Sekin on mahdollista. Haapajärvi, se on tuolla Haapajärvi. Nivala ei ole minä ajana, koska minä menin tuonne Ylivieskaan. Minä olen Haapajärven väkisen ajana Haapajärven tuota. Oo, joo, sitä minäkin. Tuolla on Haapajärvi, tuolla Ylivieska. No tieltä tulin tätä Kiuruveinen tieltä. Joo, sitä minäkin. Olen ajanut siellä useasti kaduille koulutie, sinun askeleesi sinne vieralla, rai rallalla. Joo, saahan tiedä, ollaanko Ylivieskan ryskypäivillä maaliskuussa. Ei ole vielä kukka kysely mitään. Eläissä minut. Jos pyyvetään, niin on, mutta jos eivät pyyvä, niin sitten en. Joo, ei juututa siihen. Jaha. Tervehdys Haapajärveltä. Seuraamme päivittäin videoitasi, mitä olet puuhastellut. Olet oma itsesi, et teeskentele. Kiroilet, kun jokin vastustaa ja piereskelet postia lukiessasi. Jatka samaan malli. No niin, tämmönen minä olen hyvässä ja pahassa. En tiedä, eikä osuiskaan, ei tämä paremmaksi muututtamaan, vaikka ruppaisi feikkaa. Koomaan. Kaikki on oikein hienoa, kaikki olisi. Ei se sen kummemmaksi muu. Tämmöinen minä olen ja
varmaan tulen olemaan. Elämäni, koko elämäni olen ollut eläsen, on ollut tämmöinen. Kiitoksia. Olemme tavanneet Ylivieskan ryskypäivillä 31.3.23, eli viime maaliskuun lopussa. Otimme kuvia ja juttelimme lättyjen paistosta. Jäiköhän mieleesi? Niin voipi olla näin. Aika paljon on tavana senkin jälkeen, niin ei ihan kaikki ei jää ennen vanhan pukin mieleen, ei jää, kaikki ei jää mieleen, mutta todennäköisesti näin. Aavistuksenomainen muistikuva on. Ihan kaikkea en muista. Vaikka muistaa eilisen päivän, niin se on semmoista. Mutta näin on varmasti tapahtunut, koska ryskypäivillä oli. Tässä nyt. No ryskypäivä, no en tosiaankaan nyt en tiedä ryskypäivistä onko siellä, mutta jos en ole, niin uskaltaa mennä huoleta sinne. Joo, eipä sinne mitään. Varmaan joo, näin se on. Joo. Toivotamme sinulle ja Otto isällesi joulurauhaa ja kaikkia hyvää uudelle vuodelle. Terveisin Raija, Liisa ja Esko Haapajärveltä. Kiitoksia Raija-Liisalle ja Eskolle sinne Haapajärvelle. Oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin haapajärveläisille. Tiedän vaikka sillä Ylivieskassa tavataan. Ei sitä tiedä mitenkään. Mutta semmoista. Kiitoksia vaan kiitos kortista ja kirjeestä. Minä panen talteen, panen nämä. Jaha, seuraava. Ei näytetä enää tuo lähettäjän osoite tuossa. Hän ei varmaan halua julkisuutta. Jaha. All you need is tontun taikalaa. Joulukiiret lakaiset tämän lakin alle vaan. Lakin sitten ripustat kuuseen roikkumaan. Lakki kiireet kutista, rusinaksi rutistaa. Tonttu popsii rusinan, nam kiiret katoaa. Ja ei meillä hirveästi piparit pitäisi paistoa nyt, se on kyllä. Tästä on tiistaa. Niin on huomenna, jos mennään mulla iltapäivälle, pitäisikö huomenna, kun se on se paskanluuntikin, mutta katoutta. Mutta nyt alkaa jo kiire piparin paistolla olla. Ja huomenna tai torstaina viimeistään, niin pitäisi paistaa, kun perjantaina jos kuusi ottaa permannolle. Ja siivoojat kävi eilen tuo Turusen kotityö Heinäveltä kävi siivoamatta, siinä mielessä. Mä huone pitää siivoa. Niinköhän tuo mennä, että nuo telat, kun nuo ketjut länkkäriin vasta joulun jälkeen. Olisin vähän työnnyt lumiin. No katoutta. Joo, jaha. 10.12.23. Jos tämä on 10. päivän laitettu posti, on tämäkin aika kauan vienä aikko. Rauhallista joulua Metsämanille ja koko perheelle. Ja kiitos taas kivoista videoista. It's hard to be a tonttu mies, the joulukalenteri. Tonkin joskus katsoin tuon the joulukalenteri. Se oli tämä seitsemän seinähullua veljestä taas tehdä tämä the joulukalenteri. Terveisin lajitoveri Lappeenrannasta. Nimesikin olit laittanut, mutta minä en sitä paljasta, koska sitä ei ole puhetta ollut, niin en paljasta sitä. Kiitoksia lajitoverille Lappeenrantaan ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa sinne kaikille lajitoverille Lappeenrantaan. Setää aikoina jo edesmennyt setää isän veli asuu Lappeenrannassa. Oletko se 60-70-luvulla? Sen verran en ole käynyt ikinä, mutta on niin kuin, siinä mielessä on niin kuin, tutuksi voit sanoa, että olipahan niin kuin, että niin kuin joku yhteys olisi. Sitten min muutti Jyväskylään hän. On tosiaankin edesmennyt tuossa 90-luvun alakulttuurissa.
kuunnella. Isän vanahin veli taisi olla hän. Jaha, siinä on oikein kaunis kortti on siinä. Kuusi on, kuusi loistaa siinä. Siinä loistaa kuusi perman nolla. Kaikkien on ainakin toivottavasti hauska ollut. Yrittäkää nyt ihmiset joulunakki olla. Tahto olla sama rytäkkä on joulu tai juhannus, niin sen viinan kanssa vehaattaa. Yrittäkää nyt olla, jotta olisi rahollinen joulu porukalla. Perheet joutuu siellä. Jaha, no niin. Saa lukea videolla ääneen. Very loud indeed. Ään, joo. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta Metsämanille, Otolle ja Kissan Ketaleille. Haluamme toivottaa sinua fanittaville ja seuraaville Minna Mummille ja Jukka Vaarille Lahteen ihanaa joulun aikaa ja onnea vuodelle 2024. Terveisi Jade, 2 vuotta, Mindi, 10 kuukautta, Heidi ja Heidi ettee. Pääs Jade, 2 vuotta, askarrellut kortin. Siinäpä mennään mummille ja ukillekin siinä terve, samalla kyyvillä tässä. Ollaan tässä nyt tällä päin liikuttaan. Jälläpäin liikuttaa niitä samalla kyylämän. Noin. Kaunis kortti. On itse tehty. Teilläpä ei ole, mistä työ Jade ja nämä, mistä työ ootte. Mutta ensinnäkin sinne Minna Mummille ja Jukka Vaarille Lahteen hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa. Ja vielä kerran Lahteen ja hyvää talven jatkoa. Ja Lahteen kaikille muillekin lahtelaisille vielä kerran. Ja tietysti sitten tämä Jadeelle, 2-vuotiaalle Jadeelle, 10 kuukautta vanhalle Mindille ja Heidille ja Teemulle oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja talven jatko. Ja kaikille muitekin teille siinä lähimmäisille siinä ympärille, ketä tunnette ja ketä ette tunne, niin kaikille ympäri säteilevästi. Seuraava 11. On nämä aika kauan. 11.12. on tuossakin postileima. Pari viikkoa, toista viikkoa viipynyt matkoillaan. Sitten saapui tänne Pohjolaan. Maahan outoon sohjoisin. Joulu on mukavaa aikaa. Ei siinä vaikka nyt on mitään. Lähimmäisiä on pois nukkunut. Silti kiinni siinä on se joulussa, on se oma niin klanginsa. Ei nyt tietysti sama ole kuin aikoinaan pienenä, niin se oli se pukkihommat ja muut, mutta se on se, siinä on se oma tunnelma, se joulussa on. No mukava tunne. Nythän se on, ei se sillä tavalla ole ennen mikä semmonen se on semmonen niin kuin pysähtyneisyyden aika oikeastaan, voisi sanoa, että tämä joulu on tässä iässä. Semmonen hetken hengähtys. Ja tietyllä tavalla ehkä niin kuin sitä tavallaan niin kuin vähän rupeaa niin kuin kevääseen päin mieli muuttumaan. Kohta ollaan jo tammikuussa. Parin viikon piästä ollaan jo tammikuulla menössä ja rupeaa päivä pitenemään ynnä muuta, niin se on siinä mielessä. Jaha. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Toivoo eläkeläispariskunta Hyryn Salmelta. Hyryn Salmelta taitaa olla tämä Jussi, niin tuo tiepalvelumies muistaakseni.
kiitoksia eläkeläispariskunnalle sinne Hyrynsalamelle ja oikein hyvää joulua, uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin sinne hyrynsalamelaisille. Helsinki Vors on siinäkin. Ja sekin on Vorsassa. Ja melkein auki tuokin. Siinäpä on tupposkoira. Hupsutikoira. Tuossa on tupposkoira. Onpa nätti koira. Tuo on aito Lapin koira. Aito kopio. Tupposkoira. Mahdottomampiin koira. Koirat mukavia. Meillä se ressu oli tuon näköinen, mutta tosi vaan punainen. Mutta niin kuin muuten oli niin kuin tuo ruumis oli saman näköinen. Rauhaisaa joulua ja hyvää uutta vuotta Timolle, Otolle, Marskille ja Murulle. Joulun sininen rauha, tähtien helminau. Kuusi hangella hohtaa, mielen jouluun johtaa. Lämpimät joulun terveiset. Terveisin Seija ja Paavo Loimaalta. Tuo on varmaan teidän koira tuo. Että on laittanut minkä niminen koira. Joka tapauksessa koirallekin terkkuja sinne kovasti. Rapsutuksia pienelle. Huppasia Pötkylälle. Karvaiselle pohjalle. Eipä sen Seijalle ja Paavolle Loimalle oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta, raoa ja rauhoa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin loimaalaisille. Sitten 14.12. Kyllä on vanhana ihan viikko, toista viikkoa on tuokin. Mutta se on, sillä on jouluruuhka on nyt. Kyllä taitaa vaan ihmiset vielä edelleen niin kuin perinteisiä joulukorttijakkiin lajinsa laitella. Muutenhan on niin kuin kirjepostin määrähän on puona. E-kirjeet ja sähköpostilaskut sun muut on sitä verottanut. Siinä on pieni kissa, on kissan kerran. Mahdottomampiin kissa. Onnellista joulua ja kaikkea hyvää uudelle vuodelle 2024 sinulle, Timo ja Otto isällesi. Fanni kissa lähettää joulutervehtyksen Marski ja Muru kissoille. Eikä ei tuo, ei ole se Fanni kissa, ei ole tämä. Pia ja Ari toivottelee täältä Kouvolasta. Kouvola. Kiitoksia Pialle ja Arille ja Fannikissalle ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja talven jatkoa sinne Kouvolaan Pialle ja Arille ja muillekin tietysti kouvolalaisille ympäri säteilevästi. Sitten on heille 13. Saa lukea. Terve vuon. Siinä on talvinen tuo maisema. Talviset terveiset Kauhajoelta. Mukava katsella sinun tekemiä tosielämän videoita. No niinhän ne tosielämähän ne on. Kamera on aina mukana. Sitten käypi mikä käypi, niin se käypi jääpi nahle. Jos käypi jotta se jääpi nahle. Jos ei käy jotta, niin sekin jääpi nahle. Joo. Narulijä. Se itsenäisyyspäivän paraati oli best. No kiitoksia. Se oli semmoinen, oli taas tänä vuonna. Katsotaan ensi vuonna ollaanko elossa, niin tehdään sitten uutta.
Hyvää joulua ja uutta vuotta 2024 sekä terveyttä sinulle, isälle ja kissan ketaalle. Ketaalle terveisin Arto ja Ville sekä talon naisväki ja koiramme Peppi. Tupposkoira, teillekin on tupposkoira. Siinä on talavinen kuva. Joo, eipä sinne kun Kauhajoelle, niin Artolle ja Villelle sekä talon sinne naisväelle ja koiralle, Peppikoiralle, niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin kauhajokelaisille siinä samaa. Kiitoksia. Tämä on vielä yksi kirja, isoin kirja, iso, large kirja. Larkekirja, mukijakirja. Siinä on kansan niin kouluinen jortti, jouluinen kortti. Pukki on topi kirje. Tuppospukki. Hupsutilokan pukki. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2024 sinulle, isällesi ja kisuille. Terveisin fanit Vetelistä. PS, tapahtuukohan joskus historiallinen postinhakureissu suksilla? Enpä ole suksilla ihan äskettä ollut. Mulla on hiihtotympäs aikoinaan armeijassa ollessa. Monta vuotta en suksiin en koskenutkaan. Sitten välillä tuli tuossa vauhti, jotta minä aika jonnin verrankin hiisin tässä semmoisen tontin ympäri kieti tuo latuun, niin sitä kiesin. Nyt on tuossa niin jonkun aika, kun on viimeksi hiihtä. Että en tiedä, mitenkä sitä käy. Mutta eipä sinne faneille Veteliin niin oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatkoa. Ja kaikille muillekin sinne veteliläisille niin ympäri säteilevästi. Teillä oli tässä tuo kismettiä. Piparkakku, pepperskaakku. Pitäisikö maistu tuossa? Pepperskaakku. Mikälaista on kismetti piparkakku? On sinne vähän sinä piparkakun maku. Mutta ihan alkuperäinen kismetti on tosi hyvä. Ja tuo on vähän minkälainen piparkaku. Ei ihan välttämättä. Mutta kyllä se tullut sitten syötyä. Ruokalla puhun. Jaha. Korttilasti on nyt sitten käsitelty tällä erre. Pari pakettia vielä, jotka nyt käyvät vielä tässä. Mulla on tuossa yksi paketti, joka oli tuossa lahjapaperin kierty. Odottaisin, että se olisi vihin, että aukaisen jouluaattona se. Eihän näissä nyt ole mitään mainittu, että vain jouluaatto. Eihän mitään, eihän nyt se mitään. Jos on erikseen mainittu. Erikseen ihan erikseen. Kotoa tultiin ihan hakemaan. Saa lukea lukko jo siinä.
Sinäpä on heti kärkeen hieno tuo solikka. Onpa hieno. Pikkusen minkähän puun malli traaja. Se oli hyvä traaja. Tässä on tuo periaatteessa tämä on samalla niin kuin tuo minun. Tässä on vaan se puuttu se alaputki, joka tuossa on. Tuossa mulla on tästä tullut se alaputki. Muutenhan se on tämä SM-solikka samalla. Hieno mopo. Very nice moped. Very nice moped. On hieno. Syksyinen, kuksuinen syvä. On kyllä hyvä mopo ollut tuo. Very nice moped. Ei tullut kesällä ajeltu, vaan niin kiire olevinna. Jaha. Tervehdys täältä Haapavedeltä, joulupäkitsin muodos. Lähetän ohessa sinulle itselleni ylimääräiseksi jääneet Nissan Primena suodattimet oheistuotteineen. Suodattimet jäivät, koska oman Nissanin möin eteenpäin. Nissani oli sitä parasta mallia, eli 1.6-16 venttiilinen viisivaihteinen vanuloota. Vuosimalli 99, korimalli, farmari ja väri viininpunainen, ajettu 463 000 kilometriä myyntihetkellä. Onpa vähän näinkin uuden karheen auto. Auto oli jokapäiväisessä ajossa 7 vuotta ja kilometriä kertyi yli 200 000 kilometriä sinä aikaa. Kertaakaan ei välille jääty. Se on kyllä ne on luotettavia autoja nuo. Tuon ajan Nissanit. Ilmeisesti sitten on se, joka on avaruusmallinen se Nissani, se puikula, niin siinä on jo sitten te sähkö ynnä muita ongelmia sitten. Mutta nuo on semmoista perus. Se on ihan niin kuin tämmöinen, on se tuossa koivun alla seisot tuo mulla tuo farkku Nissani monta vuotta. Se ei tarvitse kuin akku vaan paikalleen ja avaimesta käy. Ja kaikki sähköosat pellu. Joulupakitsi sieltä myös hirvi säilyköt, jota voit pyyhkäistä leivän päälle tai keittää siitä vaikka potu. Lisäksi Solihver miehelle kuvaa omasta Solihver Traja-lista vuosimalli 79. Se on mulla on 83 tuu. Trial-mallia on valmistettu ainoastaan kahtena vuotena 79 ja 80. Mopo on kesäkäytössä ja museorekisteröity. Ja minäkin tuota miettin, että sen saisi todennäköisesti museorekisteriin tuon mopo-poruukalla. Se olisi kyllä aika mukava. Vähän puttuisi ne vakuutusmaksut ynnä muuksi. Se olisi ihan museokunnossa, ei oikeastaan kuin pesis vaan. Täysin alkuperäiskuntoinen vuoksi. Joo. Hyvää joulun aikaa sinulle, isällesi ja kissoille. Terveisin Mikko Laitala, Haapavesi. Nissan mies ja Solikver mies. No ei Nissan mies ennen kuin olet myönnä sen. Myönnä pois poikki. Saa lukea tupeen videolle, jos haluaa. No kyllähän minä haluan sen lukea. Niin, joo. Eipä siinä Mikolle, niin sen Laitalan Mikolle Haapavedelle oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhaa ja hyvää talven jatko ja kaikille muillekin haapavetiläisille, niin oikein hyvää sammoa, mitä äsken sanoin tuossa. Joo. Mitäs kaikkea sulla on tällä Nissani osia. Nissan Primera käyttöohjesarja. Nissarin turvajärjestelmä. Toteuta itseäsi Nissanille, kun toteuttaa itseä. Niin, täällä on noita lisävarusteita. Onpa mielenkiintoinen. Tää on vaikka mitään lisävarusteita olisi sanoa Nissanin siinä aikana porukalla. Puskuria olisi sanoa noita Helema etuspoileria puskuria sanoa tuunata tuonne tuniin.
Primera pikakäyttöohje. Pikaisesti, pikaisia lähtöjä voi tehdä tämän kanssa. Ne on pikaisia lähtöjä, varasulakkeet. Mä pitää vielä auton tuon. Mulla on tuossa säilössä on tuo. Mulla on vielä se toisen, minä möin sen viisiovisen pois, mutta neliovista en myös, se on niin tärkeä minulle. Ystävä, vanha ystävänsä lapsi. Ja tässä on tuo, tämä on tuo raitisilmasuodatin. Vaihdanko minä vaihdan tuohon? M-filterin, nämä on noita M-filterin näitä jääruoppoja. Sitten on näitä öljyn suodattimia. Tuohon pitää melkein nyt muistukin mieleen tuohon vaihto tuo öljyn suodatin tuohon Primeran ja öljyt nyt keväällä. Mä pitää viedä tuonne halliin minun varaosaa varasto. Siellä on mulla kattava varaosaa varasto. Kiitoksia vaan näistä, että voisi vaikka maksokin velille rahan arvosta tavaraa. Herttu, metsästäjän hirvenlihaa säilyke. Onkohan tämmöstä joskus on tänään mulla olla? Tämä oli aika hyvää. Tämä herttu, muista, mistähän minä sitä sain? Joku sen laitto tämmöisen, muistaakseni. Tutun näköinen on tämä logo. Tosi, tosi hyvää oli. Oikein hyvää oli. Mutta kiitoksia Nissan systeemistä, Nissan miehelle ja tosiaan hyvät joulut ja uudet vuodet sinne. Joo, vielä yksi, jaksakee vielä vähän. Ponsse Packageissa tuli tuota, Ponsse Packageissa. Tuossa Ponsse, mä arvelin, että onko se Ponsse laittanut jo varaosia jo. Ennakoivasti laittanut, mutta ei ole tämä on tuota, ei ole Ponssen lait panema. Tuosta. Metsämme Otto Marskien muru. Hyvää iloista joulua ja hyvää uutta. Ja kissan kiertä. Joulu on jo ovella ja kissan kiertä. Siinä on ihan kuin Marski olisi se. Marski ottelua pukkiasi. Pukkendaalia. Jaha. Iloista joulua ja hyvää uutta vuotta 2024. Metsämän Otto Marski ja muru. 15.12.23. Terve metsämanna, terve vaan. Pellosta tulee taas jouluylläri. Kissan ketalle on perillä toivottavasti ennen jouluaatto. No oli Alejandro. Sen nimi on Pekka ja määränpää on Kosula. Pistimme kulkurille matkaan tuomisia, otan ne käyttöön. Pidä Pekasta hyvää huolia ja etsi sille sopiva paikka, kisan puolesta. Kevättä kesää ajatellen, jos grilli sytöt loppuu, niin kurkka Pekan reppu. Terveisiä Otto isällesi ja kissoille. Hyvää joulua toivoo Saija, Jani, Onni ja Olga.
Noin. Kiitoksia sinne Saijalle, Janille ja Onnille ja Olgalle pelloon. Ja oikein hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja hyvää talven jatkoa sinne pelloon. Ja kaikille muillekin pellolaisille niin hyvää jatkoa. Sinä taisit olla se, olitko sinä se postissa oli postinjakaja, jos muistan nyt oikein vai muistan kuvia. Voi olla, että muistan oikein. Joka tapauksessa niin oikein hyvää joulua ja uutta vuotta sinne teidän perheelle, Saijalle, Janille, Onnille ja Olgalle. Ja hyvää uutta vuotta ja rauhoa ja kaikki. Mikäs tämä kissan ketalle on? Katsotaanpas. Pikkinen kissa. Moi. Joo, oot sinä se postin jakaja. Joo, onpa nätti. Kitan poika, mahdottoman pieni. Häntäkin on tämmönen, onko marski häntä. Voi, miten nätti on. Pikkinen kissa. Just että semmonen, että näkyisi aina videolla tämän. Laittais tuohon. Pystykö tämä? Tämä panoma pystyisi istuvallakin. Noin. Tuolla tavalla. Kissan ketalle. Mahdottomampiin kissan poika. Tämmöinen pikkinen kissa. Mitäs teillä on? Tällä repuus. Teilläkö on? Ai niin, teillä on tuo tulitikkurasia. Joo. Kissalla. Pienille kissalle. Mä veikkaan, että sinä oot itse tämän tehnyt. Taitavuo käsi. Tälleen kerran niin taitavuo käsityötä tämmönen on. Itseltä jäi, minkälainen hirviö siitä tuli. Ei ainakaan kissan näköinen. Jokki olisi ilmestyskirjan peto. No mä oon saanut seisomaan tuossa tuolla tavalla. Minä olen hykkönen kissan hoika. Tervetuloa. Mä tulin tänne kasoollaan, tulin etsään niin kaveriksi, tulin nyt tänne kasoollaan, tulin enää. Mä tulin kasoollaan, tulin etsään niin kaveriksi, niin. No miltei teillä näyttää? Luntahan teillä on aika paljon. Lunta on kyllä. Koko ajan sattaa lunta. Naatunta on tuo. Tästä länkkärillä ajelee, mä saan pääsenkö nää kyyttiin. No kyllähän sinä nyt kyyttiin pääset tähän siinä. No se on hyvä, että pääsen kyyttiin ajelemaan länkkärillä, niin. Tämmöstähän tällä on täällä. Ottakaa se marski minut kaverikseen, nää marskin vieressä hötköttäin. Pääset pötköttämään marskin viereen sinne. Pääset pötköttämään. No ne hyvä. Marski ja Urun kanssa ne hötkötellään sitten yö aina siellä Arukalla. Hötkötellään yö. Joo, kiitoksia sinne pelloon. Ja minkähän minä nyt tämä. Ai niin, että siellä on vielä Ponssan olkaimet. Olkaimiekin mulla on aika. No mä ilmeisin. Ja kertoo jostakin, että pitäisi voida näitä käyttämään. Pitäisikö näitä pirruttaa jossain vaiheessa kokkeilla? Nämä housut ei välillä ei pysy yllällä. Millä? Se hirveätä kattohan se on. Kiitoksia. Nämä on varmaan arvokkaat nämä Ponsse. One size, 50 senttimetriä. Ponsse. Ponsse sopissa on nuitakin. Kiitoksia, mihinkähän minä tuon kissan. Nyt mietin tuossa, tuohon laittais tuohon. Tuossahan se olisi näköisä. Nuus, ei siinä. Tuolla tavalla. Tuolla tavalla. Ja tuossa se ei maha, tuossa se ei pysy se tipa. Nuin pantais tuohon. Nuin. Nyt se on tuossa, kaverina. Olkaa nyt siinä vähän aikaa. Pikkinen kiss.
Joo, mutta tämmönen on tämä postiossus nyt. Tällä erää. Korttia varmaan vielä tullut tuossa jokunen loppuviikosta, mutta tämä oli nyt tämmönen postiossus tämä. Ja kiitoksia kaikille ja hyvää joulua ja uutta vuotta ja rauhoja. Talven jatkoa joka tapauksessa kaikille yhdessä ja erikseen. Tosinkin kaikki kirjeet ja kaikki pyrin käsittelemään, mitä vaan tullut. Mutta niin kuin viimekin jouluna oli, että joku kortti, jotkut kysyivät, että kun et sanona mitään, niin voi olla, että sen posti on hävittänyt. Enkä nyt sano ihtejänkään joskus aina, jos jää tuonne tuvan pöydälle, niin voi olla, että sitä isän niitä harroa tuonne lehtipinnoon. Niin sitten niitä ei kyllä aina löydy. Mutta voit sanoisin, että 99,9% jos tullut enemmänkin noista kirjeistä ja korteista, mitä on tullut, niin aina käsittelen ne kyllä videolla. Mutta jos on niin kuin, että suopi julkaista, tietysti on, että ei saa julkaista, niin emme nyt silloin tätä julkaise. Mutta noin periaatteessa niin kaikki käsittelee. Kaikki käsittelen käsilläni. Mutta katsotaan. Varmasti tullaan vielä korttia jokunen tuossa. Että kiitos jo etukäteen. Mutta joka tapauksessa hyvää joulua jo nyt. Ja palaamme pian, mutta emme aivan kohta. Mutta aika piankin, joo. Mutta ei kun mä tullaan varmaan tiistakin illatsuna tämä koko sepustus. Mutta katsotaan. Jep.